Moi, olen Esma. Tässä jatkoa Civilisaation 3 pelille, jonka tarkoituksena on voittaa 20k kulttuuriviktori mahdollisimman nopeasti. Esimerkiksi huomasin meidän virheen, ettei rakenneta ensin temppeliä, vaan rakennetaan ensin toinen settlers, ja saadaan vähän nopeammin noita workkeita sitten muista kaupunkeista. Sieltä valmistuu soturi, viedään se pääkaupunkiin turvaan pääkaupunkia ja rauhoittaa mellakoita. Toinen metsä halki siitä. Jaha. Ja tässä kartassa tosiaan ei ole enempää kuin 2 vastustajaa, Korea ja Kreikka, niin tuo soturi tarkoituksena on vain tutkia tuo karttaa sitten loput kartasta, että siinä ei suurempaa tarkoitusta ole. Sitten edes valmistui. Sitten voimme aloittaa temppelin rakentamisen. Rakentaa tie viiniin, saadaan viinien kansalle. Viinit kansalle ja jatkuu näin. Writing accident vuorolla. Katsotaan vielä onko naapureilla mitään teknologiaa. Se on pyörä. Ja muistaa masonria. Hyvä. Kreikalla. Vuoriakone 10 kultakolikkoa. Vaihtavat masonria. Hyvä. Ai jota! Ahkerakas synty! Tää on vähän niinku Minecraftissa timanttien löytyminen. Yhtä harvinaista, mutta sitten kun se osuu kohdalle, niin se on tullut mahtavalta. Jata! Ahkerakas. Tää on kyllä mahdollisimman hyvin. Mitäs tässä nyt on? Niin. Suurin piirtein kolmessa teknologiassa 2 scientific leadersia. Vitu hieno. Vaihdetaan kaapu. Ei vielä vaihdeta. Vaihdetaan temppelin ensin. Akrassa jää siihen. Noin. No. Joo. Voisin päättää tähän tämän videon. Laittakaa kommentteja. Moi moi.